Tämä on Technicsin levysoitin 80-luvun alkuvuosilta SLB 303. Ja tässä on sellainen ongelma, että moottori pitää aika pahaa ääntä. Siellä on sellainen rätinä tulee kun pyörii. Niin sitä rupean tässä nyt sitten penkomaan, että mitä se on syönyt ja yritän korjata. Otin tämän alapuolelta, mennään sisälle ja otin jo valmiiksi täältä nämä ruuvit irti tästä alakannesta. Ja täältä löytyy koneistoa, sähköosia ja muuta, ja varsinainen moottori löytyy tästä piirilevyltä, se on tossa kohta. Eli tää pitää ottaa tää piirilevy täältä irti, ja tuossa on kahdella ruuvilla on moottori, sellainen tukirauta siellä, se otetaan irti. Ja sitten se moottori on vielä kiinnitetty juottamalla tähän piirilevyyn kahdesta tuollaisesta tapista. Eli puretaanpas vähän mitä tää on syönyt, katsotaan. Noin. Mitenkäpäs se, se nyt sieltä kääntyisi hyvin tälle. Ahtaasti on nuo piuhat laitettu. Noin. Eli tämän pitäisi nyt olla irti tämän. Noin. No niin, nyt mulla on tässä tällainen tina-imuria käytän, millä irrotetaan nuo tinaukset pois. Eli tää on vähän niin kuin kolvi, mutta tässä on vaan tällainen kärki, mikä lämmittää. Se tinan sulattaa ensin ja sitten tässä on tällainen alipaine, mikä tää nyt on, pumppu, mikä vetäsee sen sulan tinan sitten sitä pois, niin jää puhtaampi jälki. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Noin. Toinen lähti ainakin hyvin. Noin. Noin, nyt se lähti. Joo, hyvin irtosi. Eli tässä on nyt sitten murheen kryyni, varsinainen moottori. Ja täältä näkyykin, että nyt osoittaisin tuolla. Tässä on se ongelma. Näkyy se varmaan. Ongelmakohta on tämä keltainen muoviosa tässä. Täältä irtoaa. Tämä on ihan hajallaan. Sieltä on osia jo tippunut. Tuosta on lähtenyt kokonaan pois. Täällä on tällaisia pientä. Eli tämä on se osa, mikä menee tonne roottorin väliin ja pitää siellä ääntä. Toiseen suuntaan ei edes pyöri tää moottori. Eli tarkoitus on nyt ottaa tää auki
Tämä musta osa on vaan painettu kiinni, se ei pitäisi olla kiinni mitenkään siinä lujemmin kiinni. Ja sitten tässä on neljästä nurkasta otetaan nuo klipsit, käännetään auki ja sitten tämä purkeentuu tämä moottori. Noin. Moottori on valmistettu elokuussa 1981. Mahtaako tuolla Mitsubishin merkki? En tiedä. Eli nyt meidän pitäisi kaivaa nämä täältä auki. Mutta todella pieniä. No niin, lopultakin lähti irti. Kunnon työkalu pitää olla. Se on aika vahva tuo moottorin ulkokehä. Katsotaanpas mitä tää on syönyt. Siellä on hiiliharjat. Tässä on tää huono muovi. Kannattaa ottaa pois, että kuitenkin irtoaa kohta sieltä. No nyt pitäisi vielä löytää se osa, joka on tuolla moottorin sisällä. Tippu tuo. Eli tää on se magneetti. Magneetti tuo pitää liimata tuohon takaisin paikalle. Tää pitää olla puhdasta ja liimataan toi magneetti takaisin paikalle. Ja liimaamiseen käytetään tällaista kumiliimaa, elastista. Se ei saa olla tiukka, että se tärinästä irtoaa toi, niin otetaan tätä.
Noin se asettuu siihen oikeaan paikkaan. Tuo sisäosa on vielä tuolla paikallaan muovista. Niin no, nyt annetaan se jonkun aikaa kuivua, niin tuo pysyy sitten paikallaan. Sitten jatketaan. Nyt on liima kuivunut sen verran, että se kestää paikallaan. Nyt tuli tämä hankala osuus. Eli täällä on tällaiset viikset, hyvin ohkaiset. Nämä pitäisi saada menemään ton rikan alle tätä osaa vasten. Ja siinäpä se temppu sitten onkin. Näitä pitäisi saada tuosta yläpuolta käännettyä sitten auki ja pujottaa se sitten tuosta välistä tuo rikka menemään. Sitä ennen olen rasvannut täällä, laittanut tai öljynnyt, laittanut pienen pisaran öljyä tonne akselille, myös tähän päähän, tonne holkkiin, mikä tuolla messinkin holkki, niin siihen väliin rasvaa. Mut nyt on tää hankala osuus tässä edessä nyt, miten tää nyt sitten lähtisi menemään. Tässä on ensin alkuun löytyy toi. No nyt se on niin kuin menolla. Aukko tuli merkkiä kohti. Jaha, niitä pitää kääntää yhtä. No niin, sinne se nyt meni viimeiseltä. Joutui vähän muotoilemaan pitkiä pumpulitikkuja. Nämä tuntuisi olevan paikallaan. Joo. On hankala homma. Nyt nuo pitäisi kääntää vielä vähän takaisinpäin, että pysyisi kuori tässä paikallaan. Noin. Se on nyt ihan pohjassa ja moottori pyörii. Hiljainen on. Tuo voisi vähän vielä lisää laittaa öljyä. Tuosta ihan pikkasen. Varovasti vaan.
kansi paikalleen. No niin, palataanpas taas tänne piirilevyllä. Sitten tämä laite tulee niin, että täällä on tuo aukko ja toi tulee toi mikä tuo nyt onkaan, niin siihen väliin, noin se istuu siinä nätisti. No niin, joo, piti käydä katsomassa, että toi rauta tulee tonne oikein päin. Piti kokeilla nauhalta katsoa, että miten päin se siellä on. Eli nyt se moottori on tuossa alla. Ja noista tuo vaan nyt tinataan kiinni. Laitetaan tällaista kiinalaista ihmevoidetta tänne, fluksia. Tarttuu toi tina ihan eri lailla kiinni nyt. Tulee hyvä juotos. Hyvä tavara. Saa olla vähän isompi kärki tässä kolvissa. Noin. Se on kiinni siellä. Joo. Niin, sitten ei muuta kuin laitetaan tää paikalleen vielä. Noin, nyt pitäisi olla kaikki paikalla. Laitetaan tuo kansi vielä. Sitten päästään virittelemään neulaa ja muuta laitetta. No niin, kun moottori pyörii hyvin, niin laitettiin uusi
hihna. Eli se tulee tänne kehälle. Ja täältä kaivetaan sitten toi hihna sitten sille auki vähäsen. Laitetaan tuo paikalle ja sitten tuo tuonne. Noin. Sen pitäisi olla siinä. Noin, kokeillaanpa vielä, että se toimii kaikki. Noin. Niin, vaihetaanpas tuohon toi neula vielä. Tuo neulapaino vielä tässä. Tässä on neulapaino, pitäisi olla 1,75. Ja samalla laittaa tuo anti-skating samaan kohtaan 1,75. No nyt sen pitäisi olla neulapaino kohdillaan. Eiköhän se ole valmis.